We got to the stage in our church. Me tultiin siihen pisteeseen meidän seurakunnassa, I had just lost it completely. että mä menetin niinku kaiken hallinnan. I didn't want to go to church. Mä en halunnut enää mennäkään seurakuntaan. Things are pretty bad if you're the pastor and you don't want to go to church. Ja asiat on aika huonolla mallilla, jos sinä olet pastori, etkä itse halua mennä seurakuntaan. That's not going to be a good church if that's how you feel. Niin, ei se ole kovin hyvä seurakunta, jos sä tunnet näin. And we have this one famous Sunday Ja sitten oli tämä yksi kuuluisa sunnuntai meillä, where unfortunately Sylvia's sister and her husband were visiting. ja valitettavasti Silvian sisar ja hänen miehensä olivat juuri sillä kertaa meillä kylässä. They're older than Sylvia. Sisar on vanhempi kuin Silvia. They go to a normal church. He käyvät ihan normaalissa seurakunnassa. Our church was not normal. Mutta meidän seurakunta ei ollut It normaali. was full of lots of messed up, damaged people. Siellä oli paljon semmoisia ihmisiä, jotka oli rikkinäisiä, joiden asiat oli ihan sotkussa. It had become such hard work. Ja siitä oli tullut niin raskasta I was työtä. working 24/7 to try and help these messed up people. Mä tein töitä vuorokaudet ympäri ja yritin auttaa näitä And I ihmisiä. had enough. Ja mä olin saanut And on tarpeeksi. this particular Sunday, Tänä erityisenä sunnuntaina Sylvia's sister and her husband are sitting with us on the front row, Silvian sisar miehinen istui siinä eturivissä meidän kanssa. dressed in their smart Sunday clothes. Ja he oli hyvin hienoissa vaatteissa. And we're having a time of worship. Meillä oli sitten ylistystä. We had a lady who used to lead worship for us Meillä oli ylistyksen johtaja on the nainen, guitar. joka johti ylistystä kitaran She was kanssa. very good. Oikein hyvä. But we had a drummer as well. Mutta sitten meillä oli myöskin rumpali. I love the drums. Mä rakastan rumpuja, But we had an interesting drummer. mutta meillä oli mielenkiintoinen rumpali. He was deaf in one ear Hänen toinen korvansa oli kuuro. and he was totally wild. Hän oli täysin villi. You know Animal in the Muppets? Tiedätkö sä Animal-hahmon Muppeteissa? You know, yeah. Well, that was our drummer. No, meidän rumpali oli juuri tällainen. Okay. So on this particular Sunday morning, Animal's over here on the drums. No niin, sitten tänä sunnuntaina Animal soittaa rumpuja täällä. With his deaf ear towards our worship leader. Hänen kuuro korvansa on sitä ylistyksen johtajan puolella. So our worship leader's trying to lead. Ylistyksen johtaja yrittää johtaa. And she's moved into the next song. Hän on siirtynyt seuraavaan lauluun. But Animal still thinks we're in the previous song. Mutta Animal luulee, että me ollaan edelleen siinä edellisessä laulussa. And he's just going, and it's chaos. On täysi kaos. And in the middle of all of this, Kesken kaiken this lady runs out the front. yksi nainen juoksee tähän eteen. So I am so glad to see dancing. Mä oon niin iloinen siitä, että mä näen tanssijoita täällä. I came to a point where I never wanted to see a dancer ever in my life again. Mutta mä tulin siihen pisteeseen, että mä en ikinä enää halunnut nähdä ketään tanssimassa täällä. Because all the dancers in our church were like straight out of an asylum. Koska kaikki ne tanssijat meidän seurakunnassa oli suoraan jostain laitoksesta tulleet. Yeah, okay. Animal's going crazy on the drums. Animal soittaa ihan hulluna rumpuja. Margaret's desperately trying to lead the worship. Margaret yrittää epätoivoisesti johtaa ylistystä. And this lady runs out the front. Sitten tämä nainen juoksee eteen. And she's like pretending she's holding a bucket. Ja hän niin kuin olevinaan pitää tämmöistä ämpäriä kädessä. And she's running around splashing everybody. Ja sitten hän kulkee ympäri ja heittää vettä tästä ämpäristä It's the ihmisten living päälle. water of the Holy Spirit. Tämä on elävää vettä pyhältä hengeltä. Receive the living water of the Holy Spirit. Ottakaa vastaan pyhän hengen elävää vettä. But there's nothing there. Mutta eihän siinä mitään ollut. And she's running up and down the front like Ja hän this. juoksee edestakaisin. Sylvia's sister and her husband are sitting there. Silvian sisar ja hänen miehensä istuvat siinä näin. I've got my head in my hands. Minä pidän päätäni käsien varassa. And then suddenly this voice came from the back. Yhtäkkiä kuuluu ääni takaa. And we used to meet in a school hall. Meidän kokoukset oli Where they had kouluhuoneistossa. like climbing frames on the wall. Siellä oli puolapuut siellä takaseinällä. And this voice comes from the ceiling. Ja sitten ääni kuuluu katon rajasta. And I turned around and this man had climbed to the top. Yksi mies oli kiivennyt sinne ihan ylös. He was a man who thought he was a prophet. Se mies ajatteli, että hän on profeetta. And he believed that God had told him to climb top of the climbing Ja frame hän uskoi, että Jumala oli kehottanut häntä kiipeämään sinne ylös. and to deliver the word of the Lord from the top of the climbing frame. Että hän voi julistaa sieltä Herran sanan. So there's this loud voice coming from the back. Kuului kova ääni sieltä takaa. There's Holy Spirit lady running around the Samalla front. kun tämä pyhän hengen nainen heitti sitä pyhän hengen vettä. And there's Animal going crazy on the drums. Ja Animal soittaa hulluna rumpuja. Sylvia is sitting next to me. Silvia istuu mun vieressäni.
She said, "What are you thinking?" Mitä sä ajattelet? I said, "You do not want to know what I'm thinking." Sä et varmasti halua tietää, mitä minä ajattelen. She said, "You've got to do something. You're the pastor." Silvia sanoi, sinun pitää tehdä jotain, sinä olet pastori. I said, "I'm already planning to do something. Ja mä sanoin, mä olen jo suunnitellut tekeväni jotain. I'm leaving." Mä lähden. We got back home that Sunday lunchtime. Me tulimme sitten kotiin siitä kokouksesta lounaalle meille. In the car, Sylvia's sister and her husband have not said a single word. Automatkalla Silvian sisar ja hänen miehensä eivät ole sanoneet sanaakaan. We get home, we're sitting having lunch. Me istumme sitten ja syömme lounasta meillä. And finally Sylvia's sister speaks. Ja lopultakin sitten Silvian sisar sanoi jotakin. And she says, Hän sanoi, niin. Are there any normal people in your church? Onko teidän seurakunnassa yhtään normaalia ihmistä? Well, the pastor's not normal, so I don't know really. No, jos ei pastorikaan ole normaali, niin en osaa sanoa. See, I can laugh about it all now. Kyllä mä nyt sille voin nauraa. I wasn't laughing then. Mutta silloin mä en nauranut. I was dying under the burden of church. Mä olin kuolemaisillani siihen seurakunnan taakan alle. And that is never Father's plan. Eikä se ole koskaan isän He suunnitelma. wants us to be free. Hän tahtoo, että me olemme vapaita. Free from all those heavy burdens. Vapaita kaikista näistä raskaista taakoista. Just a channel of His love. Olemme vaan hänen rakkautensa kanavana. Where church is a place of joy. Ja seurakunta on ilon paikka, Where the joy of the Lord is our strength. jossa ilo Herrassa on meidän voimamme. Where He is healing and restoring everything. Jossa hän parantaa, eheyttää. And what you've been looking at as completely impossible, He will do it. Ja se, mitä sä olet nähnyt aivan mahdottomana, hän tekee sen. He is doing it. Hän on tekemässä sitä. Amen? Amen.